Huomenta. Tai iltaa se kyllä nyt on, mutta huomenta silti. Tässä läksin kuvaamaan vielä kun meidän nyt tämän Livakan vaanun kanssa, niin meillä nyt tiet erää. Tuossa tuli semmonen kohtalaisen hyvä tarjous, niin nyt minä päätin luopua tästä, kun eihän mulla nyt ole käyttöä tälle tämmöiselle laitteelle ennen kuin on tuo liitesäiliö murenneltu tunne mua sisään. Tämmönen vehe. Monet kerrat me on yksissä tämän kanssa oltu, että monta kevättä ja kesää on kyllä painittu niinku kimpassa. Tässä on ihan jytäkät nämä renkaat. Nämä on 1500 korkeat milliä ja 600 leveys. Niin tämä meni vähän pehmeämmälläkin paikalla, niin ei upottanut ihan herkästi. Tämän näköinen laite on niin pitää ihan kiertää ympäri näin aamulla tai päivällä johonkin aikaan tullo noutaja. Tämä lähtee Iisalmeen. Tämmönen vehe. Nykymittapuun mukaan niin tuo 10 kuutio, niin kuin tuolla kylässä näkyy tuo merkintä. Sehän on ihan liian pieni, mutta minun tarpeeseen tämä on ollut kyllä niin ihan justiinsa passelin kokoinen. Tuolla on vähän tämän kesäisiä rehupaali tai noita kuivaheinäpaalia. Joo, nyt on tämä hyvästelty tästä ympäri kierretty tällä lailla. Ei muuta kuin hyvää matkaa vaan ja paljon vuosia vielä eteenkin päin. No niin, sitten tässä on toinen laite, minkä minä nyt hyvästelen tässä samalla kertaa, niin nämä kaverukset lähtee samalla kyydillä huomenna, niin kahtelemaan uusia seikkailuja. Ihan hyvä nivelakseli, pitkä akseli, kuoret on kunnossa ja kaikin puolin niin kuin pitää ollakin. Ei tämä mikään pahan ruosteinen ole. Totta kai tämä ikäisessä niin pikkusen ruostetta rupeaa olemaan. Niin ihan voi ruosteetonta ollakaan. Tässähän minä teen aikoinaan, niin tähän on tehty tämmönen 5 sentin siipipesä korotus tuohon ja samoin tämän tein aakiman. Tämä on helpompi puhistaa, kun tämä saa aakin näillä lavalukoilla. Tuolla alla on yksi, ei nyt näe, kun se on tuossa muassa. Siinä on saranatappi. Siivet on korotettu kanssa 5 senttiä. Nimittäin tuli pumppu aika paljon lisää tehoja, kun tuommoisen korotuksen tuohon väkeritelin tein. Semmosta, niin siinä on pumppu 3 metrinen. 3 metrinen, niin tämä on nyt kanssa hyvästelty tässä, että tämmönen tappas. Siinä ne lähtee sitten, kun kyyti tulloo johonkin aikaan. Katsotaan tullooko jotta romuraatoa tilalle sitten vai mitenkä tässä oikein nyt tuli käänneeksi tässä hommassa. Mutta ei mitään. Tältä pohjalta ja eikä tässä niin minä kuvaan sitten, et sano näkemiin vielä. Katsotaan, että tulluuko sitten vai eikä sitten tule, sanoo sitten näkemiin, kun nähdään, että mitenkä tässä tulloo homma etenemään. No niin, sinne se tuommoiseen kyytiin Livakka kiipes nyt tossa, että siitä se lähtö Iisalmen kylälle sitten nyt tosta tämmöisellä kyydillä. No niin, sinne lähti pumppu tuommoiseen kyytiin.
No niin. Sinne lähti livakat, niin tämmönen tipahti sitten kyyvistä. Sitä illalla just tuossa mietin, että tullookohan sitten mitään siinä kyyvissä, vaan tämmönen tuli. En tiedä, onko romuraattoa vai mitä. Toivottavasti nyt ei ole romuraattoa. Pitää tuohon Wortsonin perään tällä, että mä jaksaako se edes vettä, että sitä ei tiedä, mitenkä siinä käypi. Ainakin katos alle tämä on siirrettävä vettä satoi äsken. Totta kai kun vähän niin paalaimista puhuu, niin hetihän se kuoto saa tulla. Katsotaan nyt, että jos pääsee testiajon suorittamaan ja olisiko sinne joku hehtaari häenneen vielä pystyssä, että voisi testata. Kyllä kai tämä ehjälle näyttää. Tämmönen laites tuli. Kyllä, ei katsin. Minä pistän koneen perään ja pistän katos alle sitä. Ei muuta kuin näkemmin.